tässä yhteystiedot osassa tai henkilöt osassa näet, keihin olet ollut yhteydessä. Näet myöskin kuvakkeet näistä ihmisistä. Sinulla itselläsi ei ole vielä kuvaa, joten sen takia näkyy ainoastaan tämä kuvake. Voimme korvata tämän kuvakkeen omalla kuvalla. Ja nyt tallennan kuvan. Tämän hammasrattaan alla löydät muitakin asetuksia. Tämän ensimmäisen valikon takana löytyy yleisiä tietoja ja ehkä tärkein on automaattinen vastausviesti, jos olet joskus kauemmin aikaa poissa, esimerkiksi pidempi loma. Voit myöskin tämän kautta lähettää sähköpostisi edelleen johonkin toiseen sähköpostiin. Toinen valikko käsittää automaattista sähköpostin järjestämisestä, eli voit tehdä sääntöjä, jotka esimerkiksi ohjaavat tietyt sähköpostit tietyiltä lähettäjiltä johonkin tiettyyn kansioon. Esimerkiksi jonkun ryhmätyön kaikki sähköpostit päätyvät automaattisesti yhteen tiettyyn kansioon. Ryhmät tarkoittavat sähköpostilistaa, eli voin tästä nähdä, mihin kuulun. Voit esimerkiksi kuulua johonkin luokan ryhmään tai koulun ryhmään. Sivuston postilaatikkoja löytyy vain heiltä, jotka ovat perustaneet omia sivustoja. Asetukset-valikon asetukset alavälikosta löytyy muun muassa sähköpostin allekirjoitus, se joka löytyy joka viestin alta. Voit määritellä kalenterisi työviikot, päivät ja esimerkiksi viikkojen numerot saat esille tästä. Alueellinen valikosta voit valita kielen ja aikavyöhykkeen, jos jostain syystä haluat sen vaihtaa. Puhelinalavalikon kautta voit tässä lisätä jonkun mobiililaitteen, jos näin haluat. Estä ja salli valikon kautta voit estää tiettyjä sähköpostin haltijoita lähettämästä sinulle sähköpostia. Sovellukset valikkoon emme tällä hetkellä puutu.